Play-kauppaa heti. Pokemon Go. Niin. Päivitä. Hyväksy. Turpaki. Ottakaa se hetki. No niin. Päivitä. Voi nyt. On tää turva. Toi mä varmaan. Älkää että mä voin päivittää tän. No niin. Päivity. On Gen 2. Gen 2 tulossa nyt. Perkele. No niin. 100%. No niin, lataudu jo kunnolla. Asennetaan. Mä en jaksa odottaa. Kalenteri lentää. Tyynyjä lentää. No niin. Kuvaa vielä. Niin mä haluun vain sen latautuvan. Gen 2. Give it to me. Asennetaan ja se ei ole latautunut. Meneekö vielä kauan? Mä haluan vain sen Gen 2. Yes! No niin. Ääniä pienemmälle. Onko tässä joku uusi alkumusiikki? Kuunnellaan. Tässä joku uusi viiva. Se varmaan merkittää jotain. Jotain varmaan ne ollut. Tää ei ole vieläkään vaihtunut. Miksi tää ei ole vieläkään vaihtunut tämä mulla on GPS päällä. Tottahan toki. No niin. Come on. Ne ei edes niinku vaihtanut tota ihmeen taustakuvaa. No, totta kai. En oo vielä vaihtanut sitä. Onnittelut vaan Pokemon Go. Ettei sit niinku vaihtanut tätä taustakuvaa edes. Turpaki. Onks tässä meidän pihalla mitään uutta? Uudet musiikit. Uudet grafiikat. Ui juma. Nyt näyttää ihan hirveän rumalta tää mun tyyppi. Hiljaa, mua ei kiinnosta. Tai mua kiinnostaa vain ainoastaan. Tuo reppu näyttää tosi oudolta. Style.
Ok, tää näyttää siistiltä. Pakko myöntää. No, otetaan tämmönen. Tää on siisti. Oh! Ei oo pakko olla reppu. Jos saa hanskat. Vai vihdoinkin laittaa. Ei tarvitse hanskuja. Mä tykkään näistä uusista musiikeista. Ne on aika siistit. Mä rupean kohta itkee, tää on ihan sairaa. Siisti nyt tää Gen 2. Kuunnelkaa tätä musiikkia. Onko mulla lisätynyt pallot? Ei oo. Ja kun mä luulen, että tähän olisi tullut jotain siistiä. Onko se uusi Pokemon? Nope. Pokédexi. Täällä on paljon uutta. Mä tykkäsin sitä vanhasta. Mä nyt en tottunut tähän ollenkaan. Nyt tää tuntuu tosi ouvolta. Joku ei oo yhtäkään baby Pokemon. Tää on siisti. Pokemon, onko täältä tapahtunut tää uutta? Ja vaan että ne on vaihtanut nämä värit. Nää on pysynyt ennallaan. Noin. No hyvä. Pokemonit pysyy. Uimaa. Näissä näin on niinku... Tässä näkee, että onko tää niinku poika vai tyttö. Ja sitten se näkee tää seuraavan muodon. Abra. Evolve. Se tulee jo yksi lusikka ja päikä. Onko tää on poika? Onko tää EV kumpi? Onko se tyttö vai poika? No tää on poika. Haunter. Tää on siisti. Kiitti Gen 2. Mä tykkään tästä, mutta mä en oo vaan tottunut tähän ollenkaan. Mut tää tuntuu ihan sairaan kivalta. Ja mä voin heti mennä nappaamaan niitä uusia käytä. Joten se sitten... Olisiko tänne niinku metsästämisen niinku on tänne tullut uutta? Nää on vähän muuttunut äänet. Marjoista. Täältä näin voi lähteä pois tälleen siististi. Mä ajattelin, että tästä ei tapahtunut mitään uutta. Mitä nyt tulee? Otan pois. Kuva. Joo, mä lähden ainakin etsiä niitä uusia, joten se olisi sitten sinne seuraaviin videoihin, vaikka niitä ei varmaan edes tulekaan kohta enää, koska mä vaan etin niitä uusia. Joten se olisi sitten.